Moro, tää on meidän kadusta. Tää on meidän amfetamiinipätkä. Mietitäänkö olla en kännissä, sokerit kännissä. Olla MC Maneja, maneja. Meillä on paljon daneja. Voitetaan joku skadeja. Joku MC Mane yhtää vetää steppaa. Ja sitten me voitetaan. Yeah, me ollaan Suomen gangsta-räppärit. Eli Ice Cube ei oo kukaan. Joka täällä voittaa Suomen Easy E. Ja se olen minä, MC Tommi. Tää on meidän kadusta. Tää on meidän kadusta.